Nikola Glenn, Rissanen, Jokinen tulevat jälleen. Lehkonen, Kasperi Kapanen nujuttaa ja tekee kauniin maalin. Ensin Kasperi hankkii vastustajalle rangaistuksen ja sitten ujuttaa. Ja nyt tämä nuori laituripari pystyy juonimaan Kalpalle tämän kauden avausosuman ja se menee Kasperi Kapasen piikkiin. Erinomainen suoritus. DeSantis. Fosse työntää takaisin hyökkäyspäätä kohti. Komulainen, Ilomäki, Kapanen! Ja minkä maalin naulaa siitä Kasperi Kapanen. Ja näin Kalpan juhlat jatkuvat tässä Helsingin tiistai-illassa. Viime minuutit IFK piti kiekkoa Muistola. Rangaistusaitiossa Kalpanen tämän illan 3. ylivoima. 2 aikaisempaa eivät tuottaneet tulosta, mutta miten käy nyt? Pakkopeli lähtee ainakin heti pyörimään. Lyytinen viivalla ja siellä kiekko on maalissa. Metsola yllätetty toistamiseen ja Kalpa jatkaa komeaa torstai-iltaansa. Siirtyy 2-0 johtoon. Ja sieltä Kasperi Kapanen laukoi laidalta. Joonas Lyytisen pelattu. Siitä Timosen kautta liikkeelle. Lyytinen 2 jokeripelaajan läpi, Kapanen ja onpa komea rannelaukaus ja se pilaa myöskin Lillard Irvingin unelman kauden 3. nollapelistä. 4-1 kavennus ja komea rannelaukaus Kasperi Kapaselta ja se tuo lohtua myöskin kuopiolaisfaneille ja kuopiolaisleiriin. 4-1 ja Kasperi Kapaselle tämän kauden. Täyteen Keränen nyt Vahalahden kanssa 48 tehopisteessä ja tämän syöttöpisteen myötä Kristian Kuuselalla 46 tehopojoa. Ilomäki toiseen aaltoon, Koivisto laukoo ja siinä on paikka ja nyt onnistuu Kasperi Kapanen vihdoin viimein. Runsaasti on ollut Kasperilla paikkoja ja nyt tulee onnistuminen. Kapanen maalin tekijänä. Miika Koivisto sekä Tapparasta kesken kauden Kalpaan siirtynyt Arttu Ilomäki ovat maalin syöttäjät ja molemmat joukkueet onnistuvat erään päätösminuutille. Pelikelloon jää ainoastaan 16 sekuntia, kun lukemat muuttuvat 2-3 ja Rautakorpi on vaihtoaitiossa ihmeissään. Maalin jälkeinen vaihto erään Kasperi Kapanen menee ylösen ohi, sitten olisi Hurri enää ohitettavana. Huikea suoritus Kasperi Kapanen ja tämä tarkoittaa rangaistuslaukausta. Todella hienot veivit Kasperi Kapaselta ja nyt on Kalpalla mahdollisuus tasoitusmaalin tekoon. 7. peliminuutti 3. erästä käynnissä. Keskialueella ensin Ylösen ohi taitavalla harhautuksella. Vielä taitavammalla harhautuksella Joonas Hurrin ohi. Ja Hurri vetää Kapasen nuriin ja kiekko viedään keskiympyrään. Kasperi Kapanen keskittymään rangaistuslaukaukseen. Vieläkö Jere Myllyniemi pystyy torjunnan nappaamaan? Yleisö hakkaa käsiään yhteen, lupa tulee Kasperi Kapaselle. 1 maali, 1 syöttöpiste tällä kaudella. Tasoittaako Kapanen pelin? Tasoittaa! Längistä sisään Kasperi Kapanen. Huikealla tavalla hän hankkii itselleen rangaistuslaukauksen ja upottaa längistä sisään ja tuuletukset ovat sen mukaiset. Kalpa tulee tasoihin 1-1. Hiljaista on ollut maalinteon kanssa Kasperilla. Mutta nyt tulee tärkeään paikkaan onnistuminen. Terävästi ja nopeasti lähtee Kapasen laukaus längistä sisään. Kasperi Kapanen polkaisee Saarenheimosta ohi. Saarenheimo kaataa Kapasen siinä ja melkeinpä sanoisin, että jos ei olisi 2 jäähyä pohjalla, niin olisi Saarenheimo lähtenyt istumaan. Ilomäki. Vielä kulmaukseen Kasperi Kapaselle. Jälleen Ilomäki viivassa naputtaa mailaansa. Masur, hänelle ei kiekkoa pelata. Kasperi Kapanen, Sami Kapanen ja kiekko on häkissä. Samalla hetkellä kun Vili Sopanen vapautuu jäähyaitiosta, Kalpa menee 3-2 johtoon. Maisella päätyy, Riekkinen ei tähän ehdi, Ohtamaa paikalla ensimmäisenä. Ohtamaa, huono syöttö, Kalpa pääsee väliin ja kääntää sinne maalin eteen ja siitä myöskin 4-3 kavennusmaali. Maalin tekijänä Kasperi Kapanen, voisiko sanoa, että isänsä poika.
4-3 ja nythän tästä saadaan varsin mielenkiintoinen peli, kun Kalpa iskee 4-3 kavennuksen aivan tuohon kolmannen erän jälkimmäisen kympin kärkeen. Ilomäki jälleen haalii kiekon Kalpalle, sitten Kasperi Kapanen. Kapanen V-pisteelle, päätyy Lyytiselle ja sitten on Lyytisen paikka ja Lyytinen toimittaa kiekon pömpeliin. Tasan 8 minuuttia on kolmatta erää pelattuna, 18 sekuntia jää ruudun rangaistusta jäljelle. Kalpa menee 2-0 johtoon. Peter viereen Kasperi Kapaselle, joka kädet käyvät ja kiekko pysyy hallussa. Ja pystyykö Kasperi rakentamaan tekopaikkaa? Riikola ampuu ja kiekko on jälleen maalissa. Ja maalin tekijänä on Jasse Ikonen, tämän kauden avausosuma. Kalpa johtaa 2-0 ja johtaa ansaitusti. Kalpa on aloittanut erittäin hienosti tämän pelin. Juuso Riikolan siniviiva laukaus. Kasperi Kapanen nähdäkseni on maalin toinen. Ilves on myöskin tullut täysilukuiseksi. Maali ehti siirtyä siinä siis paikoiltaan ja nyt on Masurilla paikka ja sinne helähtää